vai niitä poroja? Sinne meni. Joo, sulla on voimaa, ei vittu. Ja Yle! Täällä on ihan sikana voima. Kuka nyt? Julia Mustilla ihan sairaasti voimaa. Ei vitsi. Se vetää. Ota. Jää sinne Musti. No niin, sieltä tuli. Kuka se siellä on? Ketä se täällä onkaan? Täällä on Losvolove. Täällä on Tako. Too. Pentu. Rosvo. Ei mennä sinne. Ei mennä sinne. Mitä on Musti? Ei. Hei. Ei. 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 Mitä sä kirjavahukko teet? Mitä nää teet? Mitä teet? Apua, Musti! Rasva! Ai perkele! Paljon tulti! Ja vielä kaiken lisäksi kyllä kaneiti! Ai! Ja Tako! Siis kattokaa näiden hampaita. Kattokaa. Ai saakeli. Ne puree. Kato tommoset järkeleet. Ai. Ai, ne puree. Ai. Se sattuu. Lähetä näistä lisää kuvia ja videoita mulle. Joo. Miksi? Kuri. Miten sä lähetät kuvia? Kyllä, näytä sun hampaita. Juu. Oho! Sulla on isot hampaat. Heippa! Heippa! Heippa!